Kulta. Miksi ihmiset sijoittaa siihen? Sehän ei tuota mitään, ei korkoa, ei osinkoa, eikä vuokratuloa. Se vain on kauniin värinen metalli. Ja nyt tässä videolla pureudutaan siihen syyhyn tai niihin syihin. Mä esittelen aluksi tommosen ydinsyyn, miksi minä ja muut sijoittajat siihen sijoittaa. Ja sitten tuommoista 4 spesifimpää syytä, mitkä on sitten tuo lisää näkökulmia siihen sijoittamiseen. Ja mähän en ole mikään sijoitusneuvoja, enkä muutenkaan mitenkään ammattilainen tai talouden asiantuntija. Eli nämä ei ole mitään neuvoja. Ja nämä on omia ajatuksia tai omaksuttuja ajatuksia, mitä mä tässä esitän. Ja nämä syyt on aika pitkälti samoja kuin että miksi otetaan bitcoiniin. Paitsi että kulta on fyysinen alkuaine, eli siinä on sitten omat hyvät ja huonot puolensa sillä asialla. Mä voin myöhemmin tehdä videon, missä pureudutaan noihin eroihin, kulta vs bitcoin, mutta nyt toistaiseksi jää vielä tulevaisuuteen. Mutta sanotaan nyt, että pääasiallinen ero on siinä, että kultaa voi sijoittaa tonne patjan väliin tai kassakaappiin kotio, kun taas bitcoinit on aika pitkälti tuolla bittiavaruudessa. Ja tämä aihealue on niin laaja, että tästä voisi kirjoittaa vaikka kirjan. Ja monihan on kirjoittanutkin, että kun menee vaan minkä tahansa kirjakaupan sivulle ja kirjoittaa sinne hakukenttään, että gold investing, niin sieltä löytyy sitten kirjoja monta tusinaa, missä sitten on avattu tätä todella perusteellisesti, tätä kultaan sijoittamisen teoriaa siis. Mutta se ydinidea on se, että koska nykyrahaa ei ole enää sidottu mihinkään pysyvään, vaan sitä voidaan painaa lisää holtittomasti aina tarpeen vaatiessa, niin kulta on se turvasatama, jota ei voida painaa lisää. Ja me sijoittajat uskotaan, että kulta on se, mihinkä tullaan palaamaan sen jälkeen, kun nykyraha menettää luottamuksensa. Ja samalla tapahtuu uusi varallisuuden uusjako, jossa ne, joilla on kultaa, niin ne sitten hyötyy. Tämä on nyt siis pähkinänkuoressa se idea. Ja katsotaan vielä vähän tarkemmin, että laitetaan tuohon tuommoinen valuutan elinkaarikaavio. Eli siinä nyt aluksi toi lähtöruutu, eli valuutta nauttii luottamusta, missä ollaan vielä toistaiseksi. Sitten jossain vaiheessa se luottamus valuuttaan romahtaa, ja sitten se korvautuu luotettavalla valuutalla. Ja me kultaan sijoittavat toivotaan, että se olisi tämä kulta, mihinkä sitten palataan luotettavana rahana. Ja huomakkaa toi korvautuu sana. Eli se niin ei sille pankit mitään voi, jos ihmiset rupeaa käyttämään jotain muuta rahana kuin sitä vanhaa inflaatioitunutta rahaa. Ja kultaahan on käytetty rahana tuhansia vuosia. Ennen oli pelkkää vaihtokauppaa, mutta jossakin vaiheessa se vaihtokauppa, sä et saa, jos sä tuotat vaikka kirveitä, niin sä et saa välttämättä vaihdettua sitä kaikkiin semmoisiin hyödykkeisiin, mitä sä tarvit. Eli sitä varten tämä raha keksittiin. Ja ennen kultaa oli tämmöisiä paikallisia omia rahoja. Ja se vähän riippui, että missä oltiin, eli oliko jo ne jotain kotiloita, oravannahkoja tai mitä liian käpyjä. Eli ne on tuommoisia kauniina pidettyjä harvinaisia esineitä. Mutta kulta on siinä mielessä ideaali, että siinä on pieni tilavuus, sekin on kaunis metalli, sen siirtäminen on helppoa ja se on harvinaista. Eli jos kaikki kulta, mitä ollaan tähän mennessä kaivettu maasta,
niin sulatettaisiin 100% kullaksi ja siitä tehtäisiin kuutio, niin se kuution kuution särmä olisi 21,5 metriä. Eli niin harvinainen materiaali tämä kulta on. Näiden syiden takia kulta on muodostunut universaaliksi rahaksi, joka käy kaikkialla maapallolla. Tai se voi muuttaa rahaksi, paikalliseksi rahaksi, missä tahansa maailmankolkassa. Mutta sitten jossain vaiheessa kehitettiin pankit. Ja pankkeihin vietiin se kulta. Ja sitten näistä annettiin joku keksi antaa tämmöisiä juoksevia velkakirjoja, joilla pystyi sitten lunastamaan tarvittaessa sitä vastaan saman määrän kultaa pankista. Ja näitä sanottiin seteleiksi. Tai en mä tiedä, oliko se alkuperäinen nimi, mutta seteleinä nämä tunnetaan, nämä kultasertifikaatit, tai tunnettiin. Ja sitten joku keksi kuitenkin jossain vaiheessa, että tämä kultasidonnaisuus voidaan irrottaa tästä setelin ja rahan väliltä. Ja tämä on tapahtunut monta kertaa historian aikana, ja se oli juurikin tämän kaavion mukaan, eli aluksi valuutta nauttii luottamusta, sitten se luottamus romahtaa ja sitten se korvautuu jollain muulla valuutalla, jolla nähdään olevan arvoa ja luottamusta. Ja tämä linkki yleensä rikotaan sellaisessa vaiheessa, missä tarvitaan rahaa runsaasti enemmän budjettiin. Esimerkiksi just sotaan valmistautumiseen tai sen jatkamiseen. Ja tällaista rahaa, jota ei ole sidottu mihinkään hyödykkeeseen, kutsutaan fiat-rahaksi. Termi tulee latinan sanasta, joka tarkoittaa tulkoon tai tapahtukoon. Ja viimeisin irrottautuminen kultakannasta tapahtui vuonna 1971, kun Yhdysvaltain presidentti Richard Nixon irrotti Yhdysvaltain dollarin kultasidoksesta. Ja lähes kaikki valuutat on nykyään näitä fiat-valuuttoja. Ja koska näitä ei ole sidottu mihinkään, niin niitä voidaan lisätä tarpeen tullen aina lisää ja lisää. Ja niitä onkin nyt painettu. Eli tässä on kuvaaja Yhdysvaltojen dollareiden määrästä maailmassa. Eli tuosta nähdään, niin sehän on tuossa kiihtynyt koko ajan, mitä lähemmäs ollaan nykyhetkeä menty. Ja se on jännä juttu, että jos mä printtaisin seteleitä omalla tulostimella ja yritän ostaa niillä jotain, niin mä joudun vankilaan. Mutta kun pankit tekee samaa, niin ei siinä koira kauaa perään hauku. Ja jossain vaiheessa todennäköisesti menee kansalta luottamus tähän rahaan. Ja silloin keino palauttaa luottamus on vaihtaa raha semmoiseen, mikä niin kuin nähdään luottamuksen arvoisena. Ja tässä vaiheessa kulta astuu jälleen peliin ja pelastaa koko tilanteen. Ja nythän Zimbabwessa on käynyt juuri näin. Siellähän oli monen miljoonan prosentin vuosi-inflaatio kauan aikaa, mutta nyt tämän vuoden huhtikuussa siellä vaihdettiin kultakantaan. Saa nähdä, että kuinka ne saa talouden sitten pyöriin uudella kultarahalla tai kultaan sidotulla rahalla. Mutta sitten kun se luottamus on hankittu, sitä on monta vuotta käytetty, sitä kultaan sidottua rahaa, niin sitten kun tarvitaankin äkkiä lisää rahaa johonkin projektiin, kuten just sotaan tai soteen, tai mihinkä vaan äänestäjille luvattuihin uudistuksiin, niin silloin se voidaan katkaista se sidos kultaan ja palataan takaisin lähtöruutuun. Ja sillä voidaan sitten ratsastaa vielä kauan aikaa ennen kuin
ihmiset taas kyllästyy tähän rahan venkslaamiseen. Ja nyt ne lupaamani 4 syytä sijoittaa kultaan. Ensimmäinen syy on hyvä inflaatiosuoja. Eli kun kaikkien hyödykkeiden hinnat nousee, ruoka, polttoaine ja asuminen, palvelut kallistuu, niin tämä menettää koko ajan arvoansa. Eikä vaan vähän, vaan hyvin paljonkin, kuten viime aikoina on nähty. Mutta kulta on pysynyt hyvin mukana tuossa hinnan kehityksessä. Unssi kultaa osti sulle hyvänlaatuisen puvun 100 vuotta sitten, ja se tekee sitä vielä nykyäänkin. Eli jos haluaa pitää rahansa tallessa, niin kulta on hyvä, missä niitä rahoja voi pitää, ja kullan saa hyvin helposti muutettua sitten rahaksi sitten tarvittaessa. Sitten toinen syy on valmistautuminen kriiseihin, prepping, tuomiopäiväskenaario. Eli tässä ei varauduta pelkästään taloudelliseen romahdukseen, vaan myös yhteiskunnalliseen romahdukseen. Eli jos normaali lamassa tehtaan tuotanto lopetetaan väliaikaisesti, koska kysyntää ei ole tai työntekijät on lakossa tai tällainen, niin tällaisessa tapauksessa se tehdas lopettaa tuotantonsa, koska sen kaikki työntekijät on kuollut tai lähtenyt maanpakoon tai otettu vangiksi. Ja tietenkin ihan aluksi ei kullalla ja hopealla ja muilla jalometalla, niin niillä ei tee mitään, koska tärkeämpää on vesi, leipä, luodit, työkalut, kaikki tämmöiset. Eli kultaahan ei pysty syömään, kuten ei voi rahaakaan seteleitä. Tai voi syödä seteleitä, mutta sitten voi tulla aika huono olo. Mutta vasta sitten, kun savu hälvenee, niin ihmiset tarvii jonkun vaihtokaupan tilalle jonkun tämmöisen turvallisen, luotettavan rahayksikön, millä ne voi sitten käydä kauppaan ja säästää sitä rahaa uuden pahan päivän varalle. Mä oon itsekin valmistautunut kriiseihin, ei mulla ole mitään bunkkeria takapihalla tai mitään piikkilanka-aitaa talon ympärillä. Mutta tollain peruskotivara löytyy ja sitten rinkka ja sinne sitten ensiaputarvikkeita, vedenpuhdistustabletteja ja tommosia hyvin, no sanotaan nyt, että keskiverto on paljon parempi, mutta ei mitenkään ammattilaisvarautujan tasolla ole vielä nämä mun varautumiskeinot. Ja tästä tulikin mieleen toi Civil War, semmoinen elokuva tuli viime kesänä teattereihin kuin Civil War, joka kertoo tämmöisestä Yhdysvaltojen kuvitteellisesta lähitulevaisuuden sisällissodasta. Ja siinä on semmoinen kohtaus, missä nämä henkilö ja hänen possensa menee bensa-asemalle ja ne haluaa ostaa polttoainetta ja ruokaa ja tällaista. Ja tässä kohtaa mä odotin, että nyt mä pääsen näyttämään, tai nyt näytetään kansalle, että mitä varten tätä kultaa kerätään. Mä olin ihan varma, että ne tarjoaa sitä kultaa maksuksi niistä hyödykkeistä, mitä ne ostaa sieltä huoltamolta, mutta sitten ne maksoikin Kanadan dollareilla, ja nehän oli ihan, että ne myyjät. Nyt me saatiin oikeata rahaa. Ja mä vähän petyin siinä kohtaa tämän elokuvan käsikirjoitukseen, koska jos Yhdysvaltain dollari kaatuu ja menettää arvonsa, niin en mä kyllä usko, että Kanadan dollareilla tai euroillakaan mitään siinä vaiheessa tekee. Niin kyllä se on tämmöinen kulta ja muu vaihtokauppa sitten, mikä tulee kysymykseen.
Ja sitten kolmas syy sijoittaa kultaan on äkkirikastuminen. Mäkin vielä elättelen vähän salaa toiveita, että tämä kulta lähtisi samanlaiseen nousuun kuin bitcoini. Eli 10 000 dollareihin per unssi. Ja kyllä tämä ihan mahdollista on, ei tämä nyt kaukaa haettua, kovin kaukaa ainakaan. Että hyvinkin lähitulevaisuudessa kullan hinta nousee katosta läpi. Tosi sitä on kyllä odotettukin jo 30 vuotta tai 50 vuotta. Eli sitä odottaneet on kyllä kauan saanut odottaa, mutta hyvää kannattaa odottaa. Mutta tämähän ei itse niin päivä päivältä usko yhä vähemmän tähän äkkirikastumiseen näiden jalometallien avulla. Sitten 4. syy on se, että saa rahaa järjestelmän ulkopuolelle. Rahahan ei näy, tai siis raha nimenomaan näkyy. Jo tulorekisterissä nykyään osakkeet näkyy, osakkeen välittäjät ilmoittaa ne verottajalle ne sun omaisuudet, rahastot ja kaikki tommoset. Mutta kultaa sä voit kerätä patjan väliin ilman, että kukaan niistä mitään tietää. Ja tämmönen on just hyvä siinä vaiheessa, jos sut on pakotettu säästämään patjan väliin. Eli jos sä oot vaikka ylivelkaantunut tai muuten oot huonossa jamassa. Taloudellisesti siis. Koska tavallista rahaahan ei kannata kotona paljon säilytellä kovin suuria summia pitkiä aikoja, koska sehän menettää arvoansa. Eli mieluummin laittaa rahansa sitten osa rahoistansa ainakin tämmöiseen kultaan ja hopeaan ja muihin jalometalleihin, jossa ne kasvaa sitten toivon mukaan ainakin arvoa sitten lisää. Eli niin sanotulle sossusijoittajalle tämä on hyvä vaihtoehto, koska ihmisiähän pyydetään, tai yleinen suositus on, että muutaman kuukauden tämmöinen menoja vastaava hätävara pitäisi jokaisella ihmisellä olla. Mutta jos sä oot niinku toimeentulotuen asiakas, niin sähän et saa, tai jos sulla on eurokin tilillä, niin se vähennetään siitä seuraavan kuun toimeentulotuesta. Eli sut on niinku pakotettu tuhlaamaan kaikki rahat, mitä sulla on. Niin sen takia tämä kulta voi olla hyvä paikka pitää niitä rahoja. Tietenkään en kannusta ketään mihinkään tai epärehellisyyteen, mutta ihmisillä on erilaisia elämäntilanteita ja mikä mä niitä arvosteleen. Verothan näistä pitäisi maksaa silloin, kun nämä myy, jos saa myyntivoittoa. Tai siis oliko se nyt tonni vai paljonko, jos saa enemmän sitä, niin enemmän kuin sen tonnin, niin sitten pitää maksaa vero. Näin olen ymmärtänyt ainakin. Tässä näitä syitä sitten oli kultaan sijoittamiseen ja mä rupean suunnittelemaan seuraavaa videoa. Mä kerron varmaan seuraavaksi tuosta hopeaan sijoittamisesta, että miten se eroaa tästä kultaan sijoittamisesta. Mä yritän saada sen nyt mahdollisimman nopeasti tehtyä ensi viikolla viimeistään. Ja eikä tässä sitten muuta kuin pitäkää huoli itsestänne, pitäkää huoli toisistanne ja pitäkää huoli omaisuudestanne. Moikka!